tuossa. Kato jalkoja. Tulee ihan tuoksu. Katos kuka siinä menee. Matti Kaikkonen. Hyvä Maija, hei! Terveisiä Lahdesta! Mennään Kaija on koko ajan. Mikä? No se on Vea sattumaan perässä. Täytyy massiin. Aha, Okei, joo. hyvä. 100. No niin. Nyt tulee hei. Näet sä? Ketäs on Siinä on kuolema jäänyt. Arvi Akkanen. Tarkkana Veijo nytte. Hei hei. Hei hei. Nyt tulee sukuseurat hei. Sukuseurat tulee seuraavaksi. Tossa nyt näkyy. Siis mä katson siellä, mä katson joten kattoo. Missäs? Tuolla Sirkiä tulee tuolla. Ritva tulee siellä. Ja Inkisen Sä suosin nyt meitä. Katsokaa jalkoihin. Olis... Ei ole hyytiä. Saat korre vielä. Mä videoin tämän sitten kokonaan. Tiedän mitä sinne tuli. Nyt mä lähden kävelemään. Hei. Kansalaina Suomea, kouri koittelee, silloin kurja karjaamme. Mikä tuolla? Maton alle, laulatella päiville, laulan kuolevalle, joka laitan nukkumaan kynnysmaton alle, laulan koskaleille. Järjelästä Haminajasta, ja mun onnen päivän koitto, suojelee taas. Onko se hieno? Ei.
mun tekisi mieli lähteä jo kävelee tonne. Se on kiva, kun ne tulee sinne paikan päälle, niin siellä olla. Ai niin, kato. Varokaa vaaraa, katsokaa jalkoihin. Niin. On. Tässä on paljon lippuja. Ei ole monikaan astunut. Ei ne katso ne huomaa. Ehkä ei, mä tiedä. Tyylikkään. No niin joo. Nyt lopuksi ei tulee sieltä vielä lisää. Lappeenrannan Kari. Tyylikkäästi. Tämä on aika iso Niin joo. Koko ajan saa jännittää. Joo. Mun tekisi kauheasti mieli lähteä. Mä en enää välttämättä katsoa näitä loppuun. Mennä sinne vastaanottaa. Okei, joo. Ei ne tunne. Miten me löydetään toisemme, jos mä lähden laukkaa sinne? Joo, ei kato. Nyt jos lähtis jo. Niin. Tuohon mukaan vai? Ei kun tonne, siis menee sinne paikan päälle jo. Kato kun nehän siellä... Ei kato, niitähän tulee tuolla kuinka paljon. Joo. Ei näin paljon ollut esimerkiksi muista tuolla Helsingissä silloin aikanaan. Launasen kosket kuoluu, järven aallot toistua. Birds. Sopiiks lähdetään? Joo.